se, kun ei tarvitse istua. Saa olla osana työporukkaa, tulee joku semmoinen onnistuminen, tieto jostakin, joku sosiaalityöntekijä soittaa ja kiittää, että hyvin tehty työ. Kun Kempeleessä meillä on pienet, kun minä menen käymään siellä, niin ne lapsukaiset tulee moikkaamaan ja siellä mulle aina sanotaan, että kyllä sä voisit käydä useamminkin täällä. Olen Riitta Häkkilä ja olen yksi Villanutun perustajista. Meitä oli 2 niin sillä tavalla, että enemmistöosakkeet ja sitten oli meidän omistajien kummaltakin yksi tyttö. Ja minä olen vastannut taloudesta. Minä olen Taskela Ronja ja olen ajautunut sitten perheen myötä näihin hommiin. Ja nyt on yksi osakas sitten tässä firmassa. Mä oon Raution Miia, olen toiminut tässä firmassa nyt viimeiset 13 vuotta toimitusjohtajana ja pienellä osuudella mukana ja tässä meidän perheyrityksessä. Eli Villanutun päätoimiala on ympärivuorokautinen sijaishuolto. Eli täällä Paavolassa meillä on 2 yksikköä, perustasoyksikkö ja erityisyksikkö. Ja yksiköt on 7-paikkaisia ja lisäksi meillä on 2016 vuonna perustettu Kempeleeseen yksikkö. Ja näiden yksiköiden lisäksi meillä on perheeseen vietäviä palveluja ja sekä sosiaalipuolen palveluja, että valvottuja ja tuettuja tapaamisia myös tuotetaan tuolla Oulun alueella. Minä loukkasin jalkani ja olin sairaslomalla ollut jo yli puoli vuotta. Ja sitten minun veljen vaimo oli valmistunut sosionomiksi ja ei ollut töitä. Niin ruvettiin miettimään, että mitä voisi laittaa. Ja ensiksi ruvettiin katselemaan paikkaa. Eihän meillä ollut tietoa, että meille nyt lastensuojeluyksikkö tulee tähän. Tultiin tuohon pihaan ja tämä paikka möi itsensä. Sen jälkeen ruvettiin miettimään, mitä voidaan tehdä. Alun perin varmaan oli kumminkin ajatuksena, että saatte tehdä semmoista mielekästä työtä, niin, rakentaa oman näköisen paikan. Ja ELY-keskukseltahan myös kysyttiin, että mille olisi tarvetta. Niin se tuli sen jälkeen, kun oli ostettu jo melkein tämä paikka, niin ruvettiin miettimään, että mitä me nyt laitetaan tähän. Muutako omistajat? Eläimet ja tämä sijainti. Nykypäivän lastensuojelu keskittyy hyvin paljon myös tuonne asutuskeskuksiin ja kaupunkiympäristöön. Ja tämä sijainti täällä meillä peltojen keskellä isojen puiden lehtien luonnon ympäröimänä, niin se on meidän yksi valttikortti. Tai nuo kaverit, meidän puput, koirat, kissat, pihalla olevat lampaat, niin se tuo semmoisen lisämausteen ja rikkautta tähän hommaan. Eli 38 on palkkalistoilla tällä hetkellä meillä työntekijöitä ja täytyy muistaa ja kiittää aina meidän henkilökuntaa, eli meidän henkilökunnasta hyvin paljon on ollut jo yli 10 vuotta meillä töissä, jotkut jo lähes 20 vuotta. Villanutulla on puitesopimuksia oikeastaan. Voi sanoa, että Helsingistä Käsivarteen asti. Mutta pääsääntöisestihän kumminkin lapset tulee tästä noin 300-400 kilometrin säteellä. Haasteita on pieniä ja isoja haasteita. Pieniä haasteita voi olla, että joku eläimistä sairastuu ja sunnuntaiksi pitää saada eläinlääkäri paikalle. Tai yhdessä välissä oli sellainen tilanne, että lastensuojelun laki muuttui. Alkoi katosi asiakkaat, että pahimmillaan meillä oli 3 asiakasta. Viimeisillä hetkillä käyty myymässä autoa, että ollaan saatu palkat maksettua, ettei ole tarvinnut laittaa oven päälle säppiä. Minun mielestä kova työnteko on yksi. Eli työtä on pitänyt tehdä. Aluksi varsinkin niin voi sanoa, että
7 vuorokautta, ei tietenkään 24 tuntia. Ja sinnikkyys. Mia tekee hurjasti töitä tänä päivänä, että kaikkiin kilpailutuksiin lähtee paperit aikanaan. Kouluttautuminen, Joo. uuden tiedon etsiminen on yksi minun mielestä tärkeimpiä asioita tässä, että jos koko ajan tehtäisiin asioita samalla tavalla, niin ei kehityttäisi eikä pysyttäisi ajankelekassa mukana. Tässä on pitänyt noita mummihommia meikäläisiä alkaa ottelemaan, mutta ei tuo oikein taho raskia luopua niistä, niin välillä pitää ihan väkisteen sanoa, että minä teen nuo hommat. Joo, kyllä minä tässä pikkuhiljaa olen luovutellut niitä töitäni Ronjalle. No tässä riittää aika paljon työsarkaa. Meillä on 1204 lämmintä tilaa, että jo sen ylläpitäminen, niin pitää jo miettiä tyyliin tulevaisuuteen, että mitä remontoja seuraavaksi. Välillä aina vähän kutkuttaa mielessä, että josko perustaisi jotakin lisätoimintaa, mutta kyllä täältä aika äkkiä palautetaan maan pinnalle, että eiköhän tässä ole riittävästi. Niin, ja myös Ronja onneksi on samaa mieltä, eli se, että kun on tässä kuitenkin 3 yksikön työssäkin jo hommaa ja se, että jos sen vielä johonkin kauemmaksi laittaisi, niin se teetettäisiin vielä enemmän työtä.